Just kun mä kuvittelin, ettei enää sekopäisemmäksi YouTube voi mennä, niin tulee uutinen, jossa kerrotaan, että YouTube seuraa sen käyttäjiä myös sen sivuston ulkopuolelle. Ja nyt mä en puhu vaan ihan mistä tahansa käyttäjistä, vaan niistä, jotka tekee videoita myöskin YouTubeen. Mutta saattaa tehdä jonnekin muuallakin, vaikka LPR-ryhmän Bitshootiin, mihin tahansa muualle videoita tai kirjoittaa vaikka twiitin. YouTube seuraa näitä henkilöitä. Ja jos nämä ihmiset käyttäytyy muilla alustoilla ikään kuin YouTuben käyttöehtoja vastaan, niin YouTube rupeaa omassa palvelussaan rajoittamaan eli rankaisemaan näitä käyttäjiä. Uusin tapaus kertoo, onko se nyt Los Angelesista, en ole nyt ihan varma, mutta ilmeisesti jostain Kaliforniasta. Tai niin tulee juttu, jossa tämmöinen suosittu nuorten YouTube-komediaryhmä, onko se nyt Nelk Boys, niin vetää sellaista protestia, tai ylläpitää sellaista protestia, jossa pyydetään sitä, että jengi alkaisi vastustamaan lockdownia. Ja erityisesti, niin kuin, että ne avaisi Kymejä, eli liikuntasaleja, että niiden aukiolo sallittaisi ainakin, että ihmiset pääsee liikkumaan ja periaatteessa melko niin kuin, terveellistä elämään. Ja niin tästä syystä, koska tämä Nelk Boys niin, tekee tätä niiden ajamaa mielenosoitusta tavallaan niin muissa platformeissa, eli muissa alustoissa. Ja YouTubelle nyt sitten kerrottiin siitä joku nykiläinen toimittaja. Ja YouTube vastasi sitten sillä tavoin, että koska he selkeästi rikkovat näitä distancing guidelinesia, niin jotka YouTube on omaan alustalleen asettaneet, niin ne tulee nyt ottamaan tämän sivuston sitten, tai tämän kanavan pois siitä kumppanuusohjelmasta. Ja kun no mä en nyt tiedä sitten tarkalleen, että mitä tämä nyt tarkoittaa tuolle erityisesti tälle Nelkboisille. Ilmeisesti ne saa sinne vielä jakaa videoita YouTubeen ja näin poispäin, mutta ne ei nyt saa sitä mainostuloa siitä. Et se on niin kuin nyt se YouTuben rangaistavuus, tai se minkä rangaistuksen ne nyt antoi sitten tälle kanavalle, koska he toimivat YouTuben ulkopuolella kuisseja vastaan, eli näitä guidelineja vastaan, mitkä on niin kuin näitä yhteisösääntöjä. Siis eihän siinä sinänsä, että jos ne olisi vaikka nyt sitten YouTubessa julkaisseet video, jossa ne pyytää ihmisiä kadulle, että mennään vastustamaan lockdownia ja mennään pyytämään kuntosaleja auki. Okei, ehkä siinä on sitten jotain, sekin on ihan täysin älytöntä, mutta okei. Joo, se olisi ollut YouTubessa. Mutta nyt ne rankaisee siitä, että sinä teet jotain muuta jossain muussa alustassa, mikä ei välttämättä millään tavalla liity näihin muiden alustojen käyttöehtoihin tai mihinkään muuhunkaan. Mutta YouTube katsoo oikeudekseen nyt sitten toimia YouTubessa tavallaan sitten tai soveltaa omia ehtojaan muihin palveluihin sillä tavalla, että jos sä käyttäisit jotain muuta palvelua ja sä kerrot siellä sitten jotain sellaista, mitä YouTubessa ei saa kertoa, niin sä et ole turvassa YouTuben puolella enää. Ja tää on järkyttävää. Siis tämä on sairasta, täysin sairasta. Ja tähän niin kuin, ei siis, kun mä, niin kuin mä aloitin videon, mä en enää uskonut, että mitään tällaista saattaisi tapahtua. Että niin kuin, että YouTube on jo siellä niin pohjalla kuin se vaan voi olla, mutta kyllä ne sieltä nyt löysi jotain taas, millä ne voi niin kuin ihan oikeasti järkyttää sitä yhteisöä, joka heillä siellä on. Eihän siis, menkää nyt, siis lopettakaa sen palvelun käyttö. Ei siis,
se ei tarjoa teille enää mitään. Siis, se ei, siis mitään turvaa sieltä ei saa. YouTube oikeasti päättää sen, mitä te saatte sanoa, mitä te saatte tehdä teidän tekemillä videoilla. Aivan siis sairasta, käsittämätöntä, että jollakin tavalla näin voidaan siis... Siis et niinku... Miten... Siis... Okei, jokainen palvelu asettakoon omat ehdot. Mutta tota noin, niiden ehtojen täytyy sitten pysyä siellä palvelussa. Ei ne voi levittäytyä ympäri internettiä. Tai tietenkin voi, mutta siis se on normaalin maalaisjärkisen oikeustajun ulkopuolella. Että miten, niin kuin, jos mulla olisi verkkosivusto, ja missä mä annan ihmisten julkaista, no periaatteessa mulla onkin, mutta siis missä mä annan ihmisten julkaista tietoa ja juttuja ja näin poispäin. Ja mä kirjoittaisin sinne, että ehtona on sitten se, että näitä ja näitä asioita ei käsitellä täällä. Mä en ikinä niin tekisi, mutta siis otetaan tämmöinen esimerkki. Niin se, siinä sitten mainitaan, että niitä ei käsitellä täällä. Eli niitä ei käsitellä siinä palvelussa, jonka minä tarjoan ihmisille. Se on ihan sama, mitä ne tekee ulkopuolella. Se pitää olla ihan sama, mitä ne tekee sen mun palvelun ulkopuolella. Se on internet, se on vapaa internet. Ja tämmöinen toiminta on vapaan internetin vastaista, täysin käsittämätöntä toimintaa. Ja meidän täytyy pystyä taistelemaan tämmöistä tyrannia vastaan. Ja se onnistuu vaan lopettamalla YouTuben käyttö. Puhukaa siellä niille kanaville, joita te seuraatte, että siirtykää, viekää sisältönne muihin palveluihin. Ottakaa selvää. Jos joku tykkää Bitsuitista, puhukaa siitä. Joku LBR:stä, puhukaa siitä. Siellä on vaikka kuinka paljon muitakin palveluita, mihin videoita voi jättää, jotka on huomattavasti vapaampia sen sisällön suhteen, kun taas sitten tyrannimainen YouTube, millä ei ole mitään tekemistä enää vapaan tiedon välityksen kanssa, ei minkäänlaista. Se on aivan, siis, ja ajatellaan nyt, että tämä esimerkkitapaus Nelk Boys, tämä on komedia. He tekee komediakanavaa tänne YouTubelle. Niillä on juttuja, niin kuin nuoria vetää puoleen tommoset, ne on semmoista niin kuin crazy komediaa, hauskuutta ja sen sellaista, mitä mä oon muutaman niiden videon katsonut. Ne on niin kuin hauskoja juttuja. Mutta jos ne haluaa olla vähän vakavampia jossain muualla, niin sit kärsii myöskin tämä komediapuoli täällä YouTubessa. Tai tuolla YouTubessa. Et niinku, siis... Tämä on mennyt... YouTube tuhoaa ihan oikeasti itsensä siis sillä, että se haluaa olla tällainen niinku jonkun tahon virallinen äänitorvi. Se ei kannata sitä, että siellä voi olla kaikki tahot. Nyt itse asiassa se menee niin päin, että jos sulla on kanava YouTubessa, niin se tekee sulle hallaa siinä mielessä, että tässä ei ole järkeä enää, että sä oot siellä, koska sä annat niinku itseäsi hakata. Että sä niinku annat sillä ruoskimiselle oikeuden. Poistukaa YouTubesta. Siis nyt pois. Katsojana kaikkina. Ohjatkaa ne sisällöntuottajat, josta te tykkäätte, niin ohjatkaa niitä muualle. Pysykää vahvana. Koska, ja myöskin se, älkää tekää laiskustoko. Älkää olko vaan sitä, että en mä halua muualla, kun mä oon tuolla YouTubessa. Nyt täytyy toimia. Koska YouTubessa tulee ihan oikeasti kohta sellaista, että siellä ei ole kuin yhdenlaista videoa. Tietenkin, jos sä olet katsojana sit sellainen ihminen, että sä vaan katsot sitä yhdenlaista sisältöä, niin eihän se sit sua koske, mutta sinua mä en nyt yritä puhutellakaan. Vaan nimenomaan ihmisiä, joilla on halua suojella vapaata internettiä, vapaata tiedon välitystä. On se aihe siinä videossa, mikä hemmetti vielä tahansa. Sen videon pitää olla
mahdollista tulla julki. Ja nyt sitten joku sanoo, no niin, niitä vietiin mainostulot, mutta saahan ne julkaista edelleen YouTubeen. No niin, tässä tapauksessa kyllä. Mutta kuinka paljon meiltä jää nyt sitten piiloon niitä asioita, kun se kanava vaan häviää? Koska kyllähän me tiedetään, että kanavakin vain häviää. Ja joku sisällön tuottaja kirjautuu kanavalle sisään ja oho, eipä olekaan kanavaa enää. Näitä on paljon, näitäkin tapauksia. Esimerkiksi puhutaan aiheesta ufologia. Siellä ufoista keskustelevat kanavat, ne on ensinnäkin niin kuin tehty heti salaliittoteoreetikoiksi. Vaikka kyseessä välttämättä ei ole salaliittoteoreetikko, ne puhuu aiheesta. Ei se tarkoita sitä, että ne uskoo mihinkään, vaan siellä keskustellaan, niin oho, eipä ole enää kanavaa. Ensiksi lähti mainokset ja sitten lähti kanava. Siis se on niin käsittämättömiä juttuja. YouTube ei ole luotettava. Se ei ole luotettava. Monet sisällön tuottajat tekee senkin virheen, että ne ei pidä enää yllä omista videoistaan paikallisia varmuuskopioita ja sen sellaisia. Vaan ne luottaa siihen, että ne saa YouTubesta. Ne jopa laittaa yksityisiksi videoita ja ne pitää siellä tavallaan niin kuin yksityistä arkistoa omista videoistaan. Ja mäkin tein sitä aikoinaan. Ja onneksi mä sitten tajusin, sit, kun tuli LBR, niin mä ymmärrän nyt nämä hommat, niin kun, että miten se asian kanssa pitää pelata. Ensinnäkin mä jaan suoraan sitä videoa mun omalta palvelimelta LBR:hyn. Se ei mene sillä tavalla, että se on vain siellä LBR:ssä, vaan mä autan sen tiedoston eteenpäin jakamista koko ajan. Niin siksi mä pidän myös paikalliset tiedostot. Ja se kannustaa siihen. Niin varmuuskopiot, ne vaan, siis jos YouTubella päättää joku, että toi kanava suljetaan, ei ne varota sitä. Ei tiedä, sinulla on aikaa 15 minuuttia. Ei, se vaan kanava pois. Ja sinne on mennyt sitten kaikki yksityiset videot, kaikki on mennyt. Ei tää tämmönen, juu, ei ole enää juu, niin kuin mä oon aikaisemmissa videoissa sanonut. Nyt lopettakaa sen palvelun käyttöön. Ohjatkaa kaikki sisällön tuottajat, joita te tykkäätte seurata, muihin palveluihin. Mä suosittelen LBR:tä ihan justiin sen puhtaan avoimuuden vuoksi. Bitsuit, se ei ole niin avoin. Se yhteisö ei todellakaan ole avoin. Ja LBR:stä, sieltä löytyy hyviä juttuja. Ottakaa selvä lbry.com. Lukekaa sieltä lbry.tech ja lbry.tv ja nyt sitten odyssee.com. Se on semmoinen uusi sivusto, mihin on tullut sitten ne tykkäyspainikkeetkin, jos haluatte käydä ihmettelemässä. Mutta joo. Suositelkaa niille ihmisille, joita te seuraatte ja kanaville, joita te seuraatte, niin että pois YouTubesta. Se ei ole luotettava. Ei mulla muuta tänne. Täältä tähän.